Valtti-ohjelmassa etsitään erityistä tukea tarvitsevalle lapselle tai nuorelle liikuntaharrastus. Valtit ovat opiskelijoita, jotka järjestävät ohjattavalleen vähintään 4 liikuntakokeilua. Valttina toimiminen antoi mulle hirveästi itseluottamusta kohdata erilaisuutta. 5 vuoden aikana yli 1300 opiskelijaa on toiminut valttina osana opintojaan. Heistä 85% suosittelee valtiksi ryhtymistä muille. Parasta valtissa oli ehdottomasti se totta kai, että pääsi tutustumaan tähän valttilapseen ja päästiin sitten muodostamaan myös oikein syvä ystävyyssuhde, jota vieläkin pidetään sitten yllä. Ja toki se, että pääsi tutustumaan myös niin kuin soveltavaan liikuntaan ihan eri tavalla ja myös osallistumaan sitten tukea tarvitsevan lapsen elämään. Valttina toimiminen tarjoaa upean mahdollisuuden päästä tutustumaan erityislapsiin ja tekemään merkittävää työtä. Oli myös hienoa huomata, että kuinka tärkeää se meidän yhteinen aika ja yhteiset harrastuskokemukset oli Mikolle. Reilu peli! Uintista tykkäsin hirveästi. Sitten mä tykkäsin pyöräilystä. Ja lopuksi mä taisin tykätä sitä juoksemisesta. Mä suosittelen tää valttiohjelmaa kyllä ihan kaikille. Ja suosittelen myös sitä, että sitten kun valtti ohjaajaksi lähtee, niin sitten se tekee huolella ja kunnolla. Panostaa siihen aidosti, koska sillä on ihan mieletön merkitys sen valttilapsen tai nuoren tulevaisuudessa ja elämässä. Lue lisää ja tutustu valttiohjelmaan osoitteessa paralympia.fi. Mä oon kyllä sitä mieltä, että mä oon joka viikko treenaamaan. Onko sun jotain, mitä sä haluat sanoa noista treeneistä? No, en mitään muuta kuin oli kiva treenit.